Helsingin ammattikorkeakouluhan on Suomen suurin ammattikorkeakoulu ja meillä on 9000 opiskelijaa täällä ja meillä on myös Suomen suurin kulttuuriala, eli noin 1000 opiskelijaa opiskelee erilaisiin kulttuurialan ammatteihin. Ja tässä Arabian rannassa meillä voi opiskella teatteri-ilmaisun ohjaajaksi, meillä on esittävän taiteen koulutusohjelma, sitten voi opiskella kulttuurituottajaksi, media-alan erilaisiin ammatteihin, audiovisuaalisen ilmaisun ammatteihin ja radio- ja TV-tuotantoihin ja tämmöiseen verkkoviestintään, webdesigniin. Ja sen lisäksi meillä on pop jazz musiikin koulutusohjelma, joka on ainoa Suomessa ja sieltä valmistuu sekä pedagogeja että muusikoita.